Nani. Uusi otanta. Entäs on uusi otanta? Olen, ajattelen. Olen 7 ja 8 vuotiaana ja lukenut neuropsykiatriaa 70-luvulla aivotutkimusta ja psykiatrisen tiedon. Ja yrittänyt mennä Raahen kasvatusneuvolan psykologille selittämään, että heidän on täysin järjetöntä ja tyhmää ruveta leimaamaan tuota minun ajatuksiani UFO- ja avaruusharhoiksi ja avaruus- ja UFO-ajatteluksi, koska se on peräisin näistä kirjoista, jotka on peräisin näiden psykologien ja psykiatrien yliopistotasoisista luennoista, tieteellisistä sessioista ja koulutuksesta ja yliopistotasoisista tietämyksestä on kyse tuona aikana. Aivotutkimuksessa tuona aikana onnistuttiin jo kytkemään menestyksellä ihmisen aivojen hermoverkot ja kaikki muut systeemit ja nystyrät näihin yhteen tietokoneiden ja järjestelmien ja laitteiden kanssa monta kertaa. Niillä alkeellisilla laitteilla onnistuttiin ohjaamaan ihmisen mieltä ja aivoja hermoimpulseilla ja aivoihin lähettävillä käskyimpulseilla, kun koneet ja laitteet kytkettiin ihmisen tai apinan aivojärjestelmään. Että tämä kehitys alkoi jo tuona aikana. Eikä ollut mikään UFO-ajatus, eikä aikaansa edellä oleva ajatus. Olen, ajattelen. Tietäminen oli suuri seikkailu, oli vähän päätyä tahkokankaalle liian viksuna. Kliinisen genetiikan laitoksella tehtiin tuo geneettinen tutkinta, että olenko kehitysvammainen, kun olen liian viksu lapsena. Mutta sitten matematiikkaa eivät opettajat koulussa saa opettaa, eikä hoitaa koulukiusaamisongelmaa. Niin, että täällä kirjassa on kaikki se tieto, mikä on minun ajatteluni jo lapsena vaikuttanut. Suomessa on hoidettu myös valtion propagandaa, että meillä on mukaan edistyksellinen ja muita kehittyneempi koulutusjärjestelmä, niin. Mä sanoin, että semmoinen viidenpunainen auto oli viime viikolla. Joo. On. Sitä kun ei tiedä, se on meille yrittänyt tulla, että on hyvä tiedä. No, hyvin monet ikäkaudet. Meitä on leikkinyt tuota psykologin kanssa lapsena niin kuin tuolla. Niin, elä nyt kuulisen vielä kävelet sen. Kaikki ne psykologisten tutkintajärjestelmien tieto- ja testiohjelmat ovat täällä. Oppimisen kynnyksellä. Joo, oppia. Kyllä sitä on opittu tuota, että kun oppii, niin pääsee jopa
psykiatriseen hoitoon näiden viisaiden kirjojen takia. Siis oppia se, että elää pompi auktoriteettien varpailla tuota. Eläkä mene opettajia opettamaan, eläkä mene psykiatria, eikä vaan sikään psykologia opettamaan, että kuinka väärin hän tekee lapsia kohtaan ja nuoria kohtaan. Silloin voi lapsi ja nuori. Yeah, I love you.